Joo. Huomenia. Yksi, eikö puoli astetta on nolla yläpuolella. Yöllä on ollut pakkasta. Joo. Pilvet kulkoo omaa tahtiansa taas. Saattaa olla, että pilkahtaa vielä aurinkokin, kun oikein hyvä tuuri on. Joo. Pistetäänpäs tuolta ensin tarkistetaan tämä päivityspolitiikka. Tosta noin. Ai ai. Oi, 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 oi. Niin sitä vaan päästiin tähänkin päivään. Me nähtiin vähän tuonne perhana jo 11:30. Mikä se on? 15.18.0. Joo, hyväksytään se. Joo, se on nyt siellä. Sitten minä otin tuota Panadolin. Ja voi totta maan, niin sehän antoi makosut unet sitten. Heti sen jälkeen, niin ennen 12, niin minä en enää kuullut seinäkellon lyöntiä ollenkaan. Tuon 7 jälkeen vasta palasi taju. Joo. No eihän siinä, mutta mitään sen kummempaa kuin normaali aamutoimet ja sitten tulin keittiöön ja taputtelin tiskipöydän kantta kaiken varalta, että herätys, herätys, pöpöt. No lentihän siitä jumalata noita, kun leivän muruja sillä, niin minä säikähdin, on ne, mitä koronalaisia. Joo. Sitten minä otin pakkasesta mannilimpun ja pistin sen mikroon ja runsaan 5 minuuttia se siellä pyörii ja sitten se otin pois sieltä ja se vielä jäähti pikkusen ja sinä aikana sitten minä kaurapuuron keitin ja söin ja kahvi ja sitten pistin sen puoliksi sen limpun ja siivutin sen toisen puolen jo valmiiksi. Jos vaikka tässä rupes jossain vaiheessa syömään. Joo. Ei tässä ole tapahtunut oikeastaan mitään. Naapurin parvekkeella remonttireiskat pistää lasittavat parveket. Ei siinäkään nyt periaatteessa ole järkeä osakkeen omistajalla, että kun vanha talo, joka pitäisi perusteellisesti korjata. Joo, mitä se mulle kuuluu? Mitä se mulle kuuluu? Ja nyt ruvetaan kahtamaan, mitä Mimmi-liika on saanut aikaan tuolla yöaikaan ja pelotellut taas ihmisiä. Palataan mainoskatkon jälkeen takaisin. Pikku hetki. Joo, lähetys jatkuu. Suora lähetys kello 10. Siellä on taas mimmit, niin. Tuo yksikin on heti niinku autuaan näköinen kuin Joo. Mari on ihan, hän on joo. Voimme ottaa käyttöön ulkona liikkumiskiellon. Mitä se tarkoittaa? Perkele ei saa ihmiset käydä kaupassa hakemassa ruokaa. Joo. Kyllä.
lentolaivue hakemaan jumiin jääneitä suomalaisia aurinkorannikolta. Näin yli 70-vuotiaiden eristäminen tapahtuu. Jalat sementtiin ja jorpakkoon. Kyllä se on tuo kanalaama tuolla tiedotustilaisuudessa, niin ne on onnensa kukkuloilla. Kun ne saa rekittää oikein kunnolla. Ja kun siellä ei nyt satu olemaan semmoisissa vakansseissa ukkoja ministereinä, niin nämä akat ne pispahtaa täysillä. Ne ottaa kaiken irti. Hallituksen koronaviruksen liittyvän toimintaohjeen mukaan yli 70-vuotiaat velvoitetaan pysymään erillään kontakteista muiden ihmisten kanssa mahdollisiksi mukaan ja olemaan karanteenia vastaavassa olosuhteessa. Vai helvetin 16. No, toistan vielä, että 15 vuotta on ollut ikään kuin karanteenissa. Tietysti tekisi mieli lähteä uloskin, mutta kun perkele ei ole voimia käsissä. Antaakohan nuo jumalata kuitenkin apteekissa käymään ja kaupassa? Joo, oireeton yli 70-vuotias voi harkintansa mukaan käydä kaupassa. Kyllä se on tuo kumputuijakin, niin kyllä se on kanssa, että no se vetää hyvät esiintymispalkkiot, kun se on sen Liimataisen kanssa ja sitten sen, mikä huhta se on. Joo. Saarnaamassa, joo. Yli 70-vuotias, älä uhmaa karanteenia. Seurauksena voi olla valtavasti hätää läheisille. Mulla ainakaan on. Se on 300 kilometrin päässä, niin se nyt on ihan... Mä pidän kaikki viestimet pimeänä, niin siinäpähän sitten äänistelevät. Joo. Joo, joo. Kyllä. Varkaat veivät ravintolasta kokonaisen pelikoneen. No siinäpähän veivät. Joo. Voiko yli 70 sairastua lievää? Eihän se voi sairastua ollenkaan. Kyläkauppias Vesa Keskinen aloitti YT-neuvottelut. Joo, joo. Jaha. Tämä kaitsu on sitten... Tämä hörökorva, niin se on Espanjassa neljän seinän sisällä. Hyvä, että on edes katto pään päälle. Ai, ai. Kyllä. Kyllä ei teillä sitten oikeastaan muuta juttuja olekaan kuin tämmöistä ihan... Ja turhaa paskaa. Joo. Kyllä, kyllä. Harmaata on joo. Joo, joo. Rakkaus voi odottaa lähempänä kuin arvaatkaan. Hei, jumala. Minä en usko tuommoiseen. Ja jos se olisikin tulla oven takana, niin me pääsen sisälle. Joo. Ilkka Kanerva
ei pääse flunssan takia eduskuntaan. TK-syytyä flunssa sinun korona. Iran vapauttaa jälleen vankeja. 10 000 pääsee vapauteen. Saatana, kun ne on saanut tartunnan, niin kun ne lähtee matkustelemaan, niin huh huh. Siinä on naapuri männö. Se on käynyt marketissa ja vessapaperia silloin, että kyllä sitä saa näköjään sitten tuolta. En minä viiti tuota, niin minä käytän tätä nykyistä teknologiaa hyväksi, että niin kun minä menen pötylle ja kun minä rykäsen, siinä aikana istun ja mietiskelen maailman menoa ja sitten kun kaikki valumat on tullut, pidee suihkulla, pistän kiehuvaa vettä takapäähän ja sen jälkeen taas mietin syntyjä syvyjä ja se kuivahtaa sinne ajassa sitten. Joo. Hallituksella valmius rajoittaa jopa maakunnasta poistumista. Kyllä se on nyt taas tuo Möykkä siellä antamassa lausuntoja. No, voisin sen pistää tuolta jostain tuolta Jämsän korkeudelta poikki, että tänne päin ei tulla. Joo. Parasetamoli on turvallisin kipulääke koronapotilaalle. Joo. Minullahan sitä on toista purkkia. Venäjä aloittanut mittavan valeuutiskampanjan koronasta kylväkseen paniikkia. Miten se onnistuu tuo? No tietysti, kun niin kuin suomalaisetkin on suuri osa vähän höpsöjä, lukuun ottamatta minä en ole. Niin tuota, kyllä ne pitäisi tajuta, että tuota, niin tuohan jää uuhaata. Vai mitä Fredeniksi? 75 on jumissa Kanarialla, karu arki. Mitäs menit sinne? Pussikuski ei avannut etuovia asiakkaille. En minäkään aukasi. Joo. Kyllä tämä on joo. Käydäänpäs tuolla tällä toisella laatulehdellä. Hallitus kertoo koronatilanteesta. Siinähän se on se koko prinsessa nyt sitten. Silmät on pyörät kuin kassakoneen nappulat. Kyllä. Sitten se alkaa taas se höpötys kello 15 paikkeilla vähintäänkin. Aikaisemmin varmaan. Siellä istuu Kumpulainen ja Liimatainen ja sitten tämä, mikä se on. Mikä Huhta se on. Hakahuhta. Oikein tärkeän näköisenä. Joo. Ootko sinä, Sanna, syönyt hyvin, että jaksat? Sillivoileipää otat välillä ja kokkelipiimää kuule ja sanon niille avustajille, että käyvät kaapassa aina sinulle. Kyllä ne uskaltaa mennä, kun sinä annat luvan, niin ne käyvät hakemassa syömistä. Joo. Tuo käsien pesukin, niin se on kyllä, minä sanoin, että on se.
se on niin kuin tullaan noissa vanhassa länne-elokuissa, kun oikein torahampainen ukkoman hammalta vetämään pois, kun särki kaavaasti. Sillä on iso pullo viskiä mukana ja otti hirveät hömpsyt. Vähän aikaa oli taju kankaalla ja sillä aikana kiskas tuo hammaslääkäri pois sen dyngön hampaasta. Se oli ikenistä se hampaa. Ei sit ilmi mitään, kun se viskipullon ensi kietas. Ja sen pitäisi ihan kovinta viskiä olla ihan pullo jokaisella, niin tähän käsien desifiointi. Se on paljon parempaa kuin tuo markkinoilla oleva. Se olisi oikein kunnon viskiä oikein, niin sillä kun pyyhkisi kätensä niin ja kaikki tiskipöydälle kaatas vähän sitä ja lavuaariin ja sitten tulisi hieno tuoksu tähän minun kämppään. Joo. Kyllä. Marika soitti väärään numeroon ja puhelimeen vastasi tuntematon Juha. Siitä roahti rakkaus, joka johti yhteenmuuttoon ensi rehmillä. Oi, hyvänen aika. Joo. Mullekin Porvoosta tuli puhelu. Mutta en minä vastannut siihen, kun se oli kerran nimetön puhelu, niin ei ollut muuta kuin numero, mutta mä tarkistin niin Porvoosta se tuli se. En muista sitä naisen nimeä, täytyy tarkistaa se vielä. Kun ne laittellaan nulla, että siinä on numero vaan näkyy, niin minä en semmoisiin puheluihin vastaa. Joo. Kyllä tää minä sanoin, että joo. Kyllä. Joo, se oli kello 10. Ja tämän saarnaamisen voi sitten lopettaa ja palata päiväjärjestykseen. Joo. Kyllä. Joo. Onkohan nyt saanut jo lasitettua? Ei, siellä on äskenkin jumalata 4 vihreätä ukkoa. Meidän parvekkeen lasituksen kimpus, niin voi hyvää tavata. Koronavirus karkotti verenluovuttajia. Koronaviruspotilaat tarvitsevat yhä verivalmisteita. No niin, ne tietysti tarvii. Minä aikoinaan 40 kertaa luovutin ja sitten minä ilmoitin Kuopioon, että sattuneesta syystä minä lopetan luovuttamisen. Joo. Parasetamo oli turvallisin valinta koronaviruspotilaan. Minähän sitä syön joka aamu otan. En ottanut tänä aamu. Minä otan sitten taas illalla, kun menen maata. Sitten tuleekin taas uni, lähtee taju aika nopeasti sitten, että pääsee yö yli.
Joo. Mitäs täällä terveyskeskus päivitetty tiedote asiakkaille koronaviruksesta? Äänekosken terveyskeskus. Joo. Äänekosken kaupunki rauhoittelee yli 70-vuotiaita hallituksen antaman suosituksen vaikutuksista ja lupaa tarvittaessa apua koteihin. Joo. Voi helvetti. Lääkää vaan tulko minun oven taakse. Joo. Arjen tukeen. Minä viime syksynä olin yhteydessä arjen tukeen, vai oliko se edellisenä syksynä jo? Minä en oikein halua olla yhteydessä. Sama jankuttaja sitten tässä tammikuuta, kun se oli, niin minä sitten soitin, että tätä influenssapiikkiä. Sillä helvetin huono muisti oli sillä eukolla. Se alkoi semmoinen jankuttaminen ja se ei kuulu oikein kunnolla. Ja sitten minä vähän korotin ääntä, niin sitten se tajusi, että kenen kanssa hän puhuu. Mutta olin se sitten ilmoittanut tuonne kotisairaanhoitajalle ja se kävi sen myrkyn sitten antamassa. Joo. Justiinsa joo. Viime kädessä apua saa Äänekosken kaupungilta. Sieltähän sitä arjen tuen palvelujohtaja Saara Paananen muistuttaa. Eikä siellä se entinen olekaan sitten. Joo. Liikenneopetusta ammattitaidolla. Minä olen luullut, että täällä ei enää autokoulukaulujakaan olekaan. Äänekosken seurakunta tiedottaa. Kaikki hautaukset on peruttu. Eläköhän nyt ruveta kuolemaan ihmiset, kun ei ole kerran noita hautauspalveluitakaan. Joo, lopetetaan tähän ja paljonko se kello on, niin sulla 10 ja ja Öylistä hollantilaista perunamuusia ja Kivikylän nakkia siellä seassa. Ei siellä ollutkaan nakkia, kun Snellmanin kinkkusiivuja. Sitä jää niin paljon, että sillä minä pärjään tämän päivän. Joo. Pistetäänpäs tämä poikki, niin saa ihmiset huilata näiden höpötysten jälkeen. Joo.